Tervetuloa mukaan tähän jaksoon, jossa tänään on tarkoitus laittaa siemenet itämään paprikoista ja muutamista muista varhaisista idätettävistä siemenistä tai lajikkeista. Ja mulla on täällä mä oon vähän kerrankin kirjoitellut ylös, että mitä mulla olisi aikomus istuttaa. Ja viime vuonna mä laitoin ensimmäiset siemenet multiin tammikuun lopussa tomaateista, osasta tomaatteja. Ja itse asiassa ne tomaatit, mitä mä laitoin siinä vaiheessa, menestyi kaikkein parhaiten mulla. Joten tämä viisaaksi tai järkeväksi todettu käytännössä keino otetaan käyttöön myös tänään. Mulla on myös tarkoitus laittaa nyt nopsa. Mulla on tuossa vielä talvikylvöt tekemättä. Niistä mä teen oman jakson, kunhan mä saan ne multiin ja tonne vielä tonne pakkaseen ja lumien keskelle. Nyt kiireellisempänä laitan sitten kuitenkin multiin jo pikimmiten jättiverbeenat ja sitten kylmäkäsittelyyn, jotta ne saa olla kunnolla. Osan mä jätän varmaan talvikylvöjen sekaan ja osan sitten otan jo lämpimään aikaisemmin itämään, jotta mä saan sitten jättiverbeenaa mukavasti ehkä vähän eri aikaan kukkimaan, aloittelemaan. Sitten mulla on täällä tomaattien lisäksi salkoruusua, mikä mulla viime vuonna nousi, mutta ei ehtinyt kukkia. Ja sehän on 2-vuotinen, niin jos mä nyt aloitan ajoissa, niin mä saisin ehkä tämänvuotiset kukkimaan, mutta se viimevuotinenhan kukki kaiken järjen mukaan. Kun se on jäänyt ruusukevaiheeseen, sen pitäisi toisena vuotena sitten ehtiä kukkia. Toivotaan, että näin käy. Ja olisi ihanaa, jos se siementäisi, se on niissä mun kohopenkeissä. Ainakin toisessa. Ja sitten mulla on paprikat. Ja nehän on tietysti aika tyypilliset tässä vaiheessa istutettavia. Mä laitoin viime vuonna tähän aikoihin. 28.1. Ja se oli ihan hyvä homma. Lannoitusta mun täytyy edelleenkin opetella, että sitä olisi riittävästi. Koska mähän käytän niitä vanhoja multia siellä pohjana, että mä en kokonaan uusi mun ruukkuja. Mulla on altakastelu ruukuissa paprikat. Niin ne selkeästi tarvisi vähän parempaa lannoitusta. Ehkä myös sitä kasvulannoitusta enemmän. Mulla on täällä tämmönen chili kuin sweet banana. Ja se on tosi mieto. Tässä oli vaan 100-500 vahvuus. Määritelmä. Nehän on, saattaa olla satoja tuhansia, kun ne on jotain oikein habaneeroja. Eli hyvin mieto, lähinnä paprika. Oli kaunis ja hyvän kokoiset noi hedelmät. Ja sitten ferenktenderiä, vihannespaprikaa. Mun mielestä se oli aika kivan kokoinen viime vuonna ja sen pistän nyt uudelleen. Ja sitten bellaania samoin oli hyvän kokoinen. Ja kasvoi ihan mukavasti ja teki ihan hyvää satoa näillä minunkin vähän heikoilla kasvatusmetodeilla tai lannoitusmetodeilla ehkä ennemmin. Ne menee uusiksi. Siellä oli pari, mitä mä en nytten laittanut jatkoon, koska mulla on enemmän tomaattia. Vähemmän näitä aikaisin kylvettäviä. No, sit mä kylvän kuitenkin tomaattia aikaisinkin, että logiikka vähän pettää, mutta kuitenkin. Sitten mä oon tämän munakoison kanssa taistellut. Ja mä ajattelin, että mä en enää laita munakoisoa. Mutta niinhän siinä nyt sitten kävi, että mulla on täällä vielä tämä Black Beauty. Että jos mä nyt laittaisin pari siementä, paapon ja hellin ja keskityn ja tiiraan ja syynään niitä, niin jospa se tuottaisi. Viime vuonna en saanut yhtäkään munakoisoa. Siihen tuli kirvat ja sitten mä heivasin ihan saman tien ulos. Mä en jaksanut, mä olin kerran niistä jo pessyt kirvat pois. Täällä sisällä, niin en jaksanut sitten enää sen kanssa säätää, mutta ihan hyvin se tykkäsi olla siellä, ei vaan pölyttänyt, mikä on vähän huolestuttavaa. Hyvä, ja sitten mulla on artisokat. Näin kanssa mä haluan vielä yrittää. En ole vielä onnistunut varsinaisesti artisokkaa näistä syömään. Tämä Violet de Provence viime vuonna kasvatti ihan ton mykerön, mutta mä en raskinut ottaa sitä, ja sitten se vähän niin kuin kuihtui, kun mä ajattelin, että se kuivaisi niin kuin nätiksi, mutta se vähän niin kuin meni märästä pilalle. Ja
Ja se itse asiassa talvehti. Et se voi olla, että osa näistä nyt, jotka viime vuonna ei oikein päässyt vauhtiin riittävän ajoissa, niin voi olla, että ne on tuolla lumen alla nyt talvehtinut, siellä on aika paljon lunta. Hyvä. Sitten mulla on tosiaan näitä tomaatteja täällä. Ja tomaateista on tarkoitus laittaa lähinnä tämmöisiä matalia pensastomaatteja, jotka ehkä sitten niin kuin kasvatusmielessäkin olisi niin kuin hallittavampia. Eivät tule semmoiseksi huiskeloiksi, mikäli sikäli ne on niitä siemeniä, mitä pussissa sanotaan. Viime vuonnahan mun kävi silleen, että ei ollutkaan balkonsauberia matalaa, kompaktia lajiketta. No ei se mikään hirveän matala ole, keskikokoinen metri ehkä jotain. Niin sieltä tuli semmoisia 2,5-metrisiä huiskeloita, mutta ihan hyvät tomaatit niistä tuli. Mutta takana olevat tomaatit tietenkin kärsi sitten valosta, kun mulla on kahdessa rivissä niitä, niin ei sitten saanut niistä takana olevista juurikaan muutama tomaatti tuli niihin. Eli aika lailla uusia lajikkeita mulle. Umami menee nyt viime vuodelta uusiksi. Aivan todella upeat runsaat tertut oli niissä, mitä se ehti tehdä. Et mullahan meni näiden kanssa. Tätä en istuttanut silloin tammikuussa, vaan toisessa satsissa aika myöhään ja ajattelin, että pistän ihan vaan kokeeksi sen. Olikohan se huhtikuussa sitten kuitenkin vai myöhemmin? Saattoi olla jopa myöhemmin kesäkuussa, kun mä istutin sitten viimeiset taimet ruukkuun ja ajattelin, että ei ne mihinkään ehikko, ne mun tammikuun taimet oli niin hyvässä vauhdissa. Mutta kyllä sieltä tuli. Mutta että nyt haluan laittaa aiemmin, jotta se ehtii oikein mahtavasti tehdä tomaattia. Sitten on tämmöinen kuin Silbertanne. Tämäkin on tämmöinen 90 sentin tomaatti. Tämä oli itse asiassa, katsotaan, tämä umami oli 60-80 senttiä. Eli hyvin kävi siihen mun korkeimpien runkotomaattien eteen nämä molemmat. Ja tämä on myös tämmöinen kirsikkatomaatti, hyvin liuskalehtinen ja runsas sato, 50 grammaset tomaatit, eli ei mitkään ihan superpienet kirsikkatomaateiksi. No mä oletan, että on kirsikkatomaatti. No joo, se selviää viimeistään kesällä. Sitten täällä on tämmöisiä pieniä matalia pensastomaatteja mulla useampi. Mä säästin noin. Mulla on siellä paria pihvitomaattia, jotka mä laitan sitten varmaan ensi kuun loppupuolella, helmikuun loppupuolella sitten itämään. Mutta ajattelin, että en nyt vielä ihan niitä korkeita laita, mä oon muuten niiden kanssa ongelmissa sitten. Eli tämmönen kuin Snegirjok, Red Robin, Vilma, Aztec ja se Balkonsauber. Mä sain nämä siemenet, sain Facebookin kautta ja nyt pitäisi olla oikeita balkonsauberia. Ihana päästä kokeilemaan sitä. Kiitos näistä siemenistä. Ja sitten ei muuta kuin hommi. Lähdetään katsoa, mitä tapahtuu. No niin, mä oon aika paljon kerännyt kaikenlaista tarpeellista ja tarpeetonta tähän kasvatukseen. Tämmöisiä muoviastioita, joihin on tehnyt reijät. Että voi tähän, tämä käy esimerkiksi loistavasti kukille, kukkien siemenille. Ja sitten mä oon ottanut talteen talvikylvöjä varten tämmöisiä, johon voi laittaa sitten ja tuoda sisälle itämään. Sitten nämä on ihan loistavia nämä lehtikaalipussit, koska näissä on valmiiksi reijät. Nämä on ihan loistavia sitten esimerkiksi näiden ympärille. Eli tämmöisiä niin kuin tähän hommaan. Sitten mä käytän ihan näitä jogurttipurkkien reunoja, niin leikkelen kansista ja näistä reunoista sitten noita lappuja. Eli nyt olisi ajatus sitten tosiaan laitella niitä tomaatteja tulemaan. Ja niihin, nämä on nyt enemmän tämmöistä talvikylvöhässäkkää, niin niihin mä käyn nyt sitten
hakemassa. Mä laitan varmaan ihan pari siementä per ruukku. Ja nyt tuolla oli varsinkin noissa pensastomaattien ohjeissa oli, että laitetaan tavallista multaa 2/3 ja sitten 1/3 päälle taimimultaa. Ja mä lähden nyt toimimaan sillä tavalla noiden pensastomaattien osalta ja niistä mä lähden nyt liikenteeseen. Ensin täytyy hakea kulhot, mihin voin lähteä laittamaan sitten multaa. Okei, en tiedä miten kahvi ja multa menee yhteen varmaan aika huonosti, mutta kokeillaan. Minkähän mä pelastaisin tämän mun kahvin. Hyvä. Elikkä mulla on tässä ihan tämmösiä vanhoja kertaalleen käytettyjä pikku idätysastioita. Ja mä tässä mietin kuumeisesti, että laittaisinko mä en laita nyt mitenkään hirveästi, että laittaisiko yhden per ruukku vai kaksi siementä. Jos mä laitan kaksi, niin mä voisin periaatteessa laittaa toki sitten vähän isompaan ruukkuun, mutta sitten on kuitenkin hyvä aika ajoissa siirtää, kun ne lähtee kasvuun, niin mä laitan tähän pienempään. Se vie vähän vähemmän tilaa ja sitten pitää kuitenkin koulia. Ja nythän mä katsoin sitä ohjetta tuolta noiden siementen myyjiltä, että laitettaisiin 2/3 tavallista multaa. Sitä mulla on tässä vieressä. Täällä mulla on eiliset kukkien ruukutussysteemit, sikin soki. Mutta mulla on tässä sitten multaa, ihan perusluomu mustaa multaa. Ja sitä pannaan sinne alle. Ja sitten minulla on kylvämultaa. Säkki tässä, jota mä paan 1/3 siihen päälle. Mä laitan sitä nyt tähän mulle valmiiksi. Nyt mulla on sitten molempia. Ja mä nyt kokeilen tämmöstä. Yleensähän mä en ihan hirveän syvälle laita tomaatin siemeniä. Semmoisen 0,5 senttiä yleensä suositellaan. Mutta nyt mä päättelisin, että näissä pensastomaateissa, mini- tai matalissa pensastomaateissa olisi sitten tämmöinen niin kuin mahdollista. Katsotaan. Joo, täällä on niin kuin förkultiveras, tämä on nyt ruotsiksi. Tässä on, mäpä luen varsin ruotsiksi tämän teille, niin te, joilla on ruotsi äidinkielenä, niin saatte vähän sisältö minuutin verran. Udling. Ja tässä on nimenomaan nyt tämä ohje siihen 1/3, 2/3. Förkultiveras inomhus i krukor februari till april. Fyll krukorna med 2/3 planteringsjord och 1/3 såjord ovanpå. Håll sodden vid 22-25 grader efter groning 18-20 grader. Och så ljust som möjligt. Och så ljust som möjligt. Inte så, men så ljust som möjligt. Upplanteras efter avhärdning i växthus eller på varmt frilandsläge när frostrisken är över och uppbindes. Behöver ej tjuvas. Eller ompensas. Busktomat. Unik busktomat. Det här är silvertanne med silverludet. Fin liikid bladverk. Se näkyykin tuossa, että tämä on tämmöinen aika niin kuin ohutlehtinen, kapealehtinen siis. Generös köd av plattrunda ljuströda tomater på cirka 50 gram med krämigt välsmakande fruktkött. Odlas i krukor, lådor eller odlingsbäddar i växthus eller på varma uteläge. Eli aloitan vaikka tästä silvertannesta sitten ja lähdetään laittamaan tähän nyt. Ja ajatus on ihan poriktit oikeasti, että mä laitan vaan 2 siementä per
per kylvä. Kyllä. Ja sekin tuntuu paljolta, mutta kun, koska aina sattuu ja tapahtuu, ainakin meikäläisellä, niin siitäkin syystä sitten on hyvä olla se pari kylvettynä, Ops. Eipä täällä nyt olekaan kuin 5 siementä, että kyllä nämä nykyään on aika pieniä nämä siemenpussit. Ja tämähän nyt ei ole mikään jalostettu lajike, että tästähän sitten kannattaa tietysti, jos on hyvä tomaatti, niin mun ottaa siemeniä talteen. Eli 2/3 tänne tavallista multaa. Tehän nyt useampi kerralla tästä. Monta tomaattia mun nyt oli. Lasketaan nekin vielä. Eli tuossa on vielä toi umami. Sitten oli snegiriok 3, red robin 4, vilma 5, aztec 6, valkonsauber 7. Eli tulee 14. 7 ruukkua, 14 tainta. Totta kai toivomme, että on 14 tainta loppupelissä. Näinhän mun kannattaakin tää tehdä. Ihan pikkasen painan, että se kuitenkin painuu, kun mä sitten kastelen. Tämä on muuten ihan hirmu kätevä tämä. Yleensä mulla on kädet niin kuin kyynärpäitä myöden mullassa. Tuli ehkä vähän liikaa. Noin. Ja sitten me pannaan ne siemenet. Eikö 7 mä tarvin, että mä sekoilen. 7 vielä 3. Ja ihan hirveet möykkyjä ei kannata olla tuossa heti siemenen ympärillä, että ne voi jäädä tuonne pohjalle toki, mutta ihan ei kande olla tuossa päällimmäisenä. Nyt tuleekohan vähän liikaa mulle tää. Tää on niinku jo 1/3, mutta on enemmänkin 1/4 tää mun hommeli tässä. Joo, no joo. Mennään vähän tuohon. Saataisiin se 1/3 sitä oikeasti sitä. Multaa tuohon päälle vielä. Oksat ja tuommoiset kandeen panna pois. No niin. Elikkä nyt meillä on menossa Silver Tanne. Ja panemme sen tähän. Yksi hyvä keinohan olisi kirjoitella nuo kaikki laput valmiiksi. Mutta mä oon vähän tämmönen husaaja, että mä teen sitä mukaan, kun mä tulen valmista niin kuin istutuksissa. Hyvä. Noin. Ja sitten mä oon yleensä tehnyt semmoisen jutun ihan itseäni varten, että mä oon kirjoittanut näihin pusseihin päivämäärän, siis ihan tähän näin, jos sinne jää siemeniä, päivämäärän ja vuoden. Ja nyt taitaa olla itse asiassa mitään hajua. Eli aika samoissa mennään kuin viime vuonna näissä aikaisissa kylvöissä. Hyvä. Ja sitten se lappu. Nyt mulla oli kuivunut mun toi oikea lappu. Kynää pitää ostaa uusi, niin en tiedä miten tämä toimii. Ei toimi.
Ääk. Ei onnistu. Pitäisi olla tussia. Mulla ei ole oikein ohutkärkisiä tusseja. Ei, ei. No tämmönen kuin tällä. No parempi. Mä en vaan usko tämän pysyvyyteen. Voi olla, että joudun kirjoittaa uudet laput. Se on vähän harmi. Noin, ja sitten pannaan tuohon päälle se kylvömulta. Ja tämä on hämmentävää, että sitä pannaan yksi kolmasosa. Sen täytyy liittyä nyt tähän pensastomaattiasiaan. Koskaanhan ei haittaa, jos jää tuohon vähän jos tähän jää niin kuin reunaa. Koska sitten kun ne tomaatit lähtee, niin voi laittaa vaikka sitten sitä ihan istutusmultaa siihen tyveen. Ja sitten se lappu, ettei vaan unohtu. Noin, hyvä. Ihanaa, ensimmäinen tehty. Siitä se lähti, vuoden kylvöt. Ihan mahtavaa. Sitten otetaan se umami. Ja vitsi, tämä oli todella umami. Tämä oli niin maukas, tämä oli mulle viime vuonna. Ja mä tykkäsin. Katsotaan, monta siementä täällä edes on. Ja kun tämä höpsö ei ottanut tästä talteen siemeniä, niin täytyypä muistaa ottaa tänä kesänä talteen. Jos mä jotenkin muistasin. Mä oon vähän laiska sit siinä kohtaa, kun on niin paljon muuta tekemistä. Täällä oli just kaksi siementä. Ja sit siihen kylvömulta päälle. Tuntuu hurjalta panna näin paljon tätä multaa tähän, mutta ehkä noit siemenkauppiaat tietää, mitä ne neuvoo. Mä luulen, että se tekee tukevan taimen ja valoahan tämä tarvii sitten, kun on lannoitusta sitten tässä mullassa sen verran, niin se on tärkeä sitten se, oikeasti tärkeä se valo sitten heti, kun ne nousee tuolta. Mutta mä luulen, että mä vaan hetkeksi lämpömatolle nää ennen sitä, niin ne saa kunnon alun. Tai itse asiassa kylppärin lattia voisi olla aika hyvä. Mun toi matto nimittäin kuumenee ihan älyttömän kuumaksi, niin sitä joutuu laittamaan siihen joutuu laittaa pyyhkeitä alle. Sekin meni loppuun. Ja mulla on sitten ihan omat tommoset rasiat, mihin mä laitan kaikki kylvetyt siemenet. Ei mulla ole sekaisin sitten. Ja sitten laitetaan vielä ne muut tomaatit. Mä meinasin jo siirtyä paprikoihin. Eli otetaan sitten tämä huonotuurinen balkonsauberi. Onkohan tämä aivan toivoton tämä mun kynä? Kyllä se pysyy, jos mä en kauheasti hiero niitä. Sitten pannaan balkonsauberi. Ne pari senttiä väliä noihin siemeniin, että ne saa tilaa sitten siinä kasvaa. Että ne ei ole ihan vieri vieressä, voi olla vaikea erotellakin niitä sitten. Noin, ja sitten pannaan toi merkki siihen. No niin, eli nyt vähän paremmin valoin. Mä itse vaan häikäistyn, mutta toivottavasti te näette nyt paremmin. Eli tämmöiset mulla on nämä laatikot, mihin mä laitan sitten aina nämä kukille ja kasviksille omansa, johon mä laitan sitten kaikki istutetut, tai siis kylvetyt. Ja tosiaan näitä siemeniä mä sain tilattua Jaanalta Facebookista, ja hänellä oli varastossa näitä hyvin pakattuja siemeniä tosi käypään hintaan. Pääsee kokeilemaan silleen suht
mukavalla budjetilla niin montaa eri lajiketta. Nyt yritetään saada ne vaan tonne. Ne oli yksi siemen. Noin. Ja mua ei haittaa, vaikka näistä nyt niin kuin lähtisi kasvamaan vaan yksi, koska todennäköisesti tila tulee loppuun joka tapauksessa. Ja siihen sitten. Vähän samea näköjään. Noin. Pussin suut tarkkaan kiinni. Äsken oli siis Aztec. Nyt menee Vilma. Ja Vilma oli tämmönen muistaakseni kans matala tomaatti, jonka Jaana oli laittanut mulle ekstrana mukaan omana suosikkina, yhtenä suosikkina. Oh, pitäisi olla märät sormenpäät, että saisi näitä vähän hankala näitä pussista saada näitä. Red Robin. Näissähän pensastomaateissa aika monissa on sekin etu, että ne viihtyy lämpimällä paikalla myös ruukussa ulkona. Tai osassa oli ihan, että voi laittaa niinku penkkiin siis tuonne maahan. Ja katsotaan nyt, että miten mulla tilaa on, että jätänkö jonkun tomaatin ulos. Mä luulen, että sekin varmasti saa vähän makua siitä enemmän, että mitä suoremmassa auringossa se on. Se ei ole varmasti huono juttu kyllä, jos se vaan niin kuin muuten ehtii ja kerkee ja kypsyttää sitten siinä sitten. Ja sitten viimeisenä Snegirjok. Tomaatisiemenissä on se hauskaa, että kun niistä tulee kuitenkin niin hedelmällisiä ja voimallisia kasveja, niin nämä on aika pieniä nämä siemenet. Se ei kyllä hirveästi siihen katso. Se. Ja sitten tosiaan, kun näistä lähtee kasvamaan, niin mun täytyy vähän katsoa, että laitanko mä ne hetkeksi aikaa tämän kokoisiin rasioihin, istutusruukkuihin, vai siirrynkö mä suoraan. Siirrynkö suoraan näistä sitten tämmöiseen maitotölkkiin. Ja ne on hyvä reiittää, pestä hyvin. Näistä on sitten se hyvä, että tähän voi lisätä sit multaa sen kasvun edetessä. Ja mä oon sitten vaan repinyt tämän purkin auki ja laittanut suoraan tonne istutusastiaan sitten kasvihuoneessa. Nyt mä ajattelin kokeilla sitä, kun noin mun lannoittamiset on vähän semmosia niin ja näin. Että mä laitan tänne varastolannoitteen sitten tänne pohjalle. Mutta katsotaan sitä, kun se tulee vastaan, että miten edetään. Riippuu vähän, miten nämä lähtee kasvamaan ja miten mä kerkeen niitä uudelleen istutella. Eli sitten olisi kastelu tähän päälle. Ja minäpäs hain siihen kannun. Olisi ihana, kun olisi sellainen pieni kannu, jossa olisi tuommoinen suihkupää. Niin se toimisi kaikkein parhaiten.
tulisi niin kuin, vähän niin kuin vesisateena toi päälle. Mulle ei ole nyt semmoista, niin mä joudun menemään ihan tuolla lorottelumeilingillä. Vähän hienosäätöä. Ja sitten tosiaan paprikat tulee tähän seuraavaksi ja niiden kanssa nämä pääsee kyllä sitten niin kuin lämpimään, itämään. Mutta mä taidan tehdä niin, että mä kastelen kaikki sitten lopuksi yhdessä. Ja sitten lähdetään chilit ja paprikat istuttamaan. Tai siis kylvämään. Aina mulla vähän nämä termit väärät. Eli täällä olisi sitten tulossa tämä sweet banana, joka mulla oli viime vuonna. Ja mun mielestä tämä oli niin kun tosi kiva, teki hyvin noita chilejä ja oli vähän semmoinen paprikamainen. Meillä on aika paljon chilejä, niin kuin tuossa alussa näkyy tässä mun taustalla ikkunalla tytön viime vuonna kasvattamia pakkasessa ja kuivattuna. Ja sitten mulla on yksi talvetettu chili tuolla. Tässä taitaa olla joku, onkohan se joku habanero ehkä. En ole maistanut sitä, niin se saa nyt kelvata semmoisena ainoana tuoreena, koska se näyttää, että se kyllä tulee selviämään talven yli. Toivotaan. Ja sitten Bellanialla oli mukavan kokoiset ja Perengtenderillä hyvän kokoiset paprikat. Mulla oli pari muuta lajiketta, jossa oli aika pienet ne paprikat ja se tuntui vähän turhalta. Kasvattaa iso kasvi ja saat muutaman pienen paprikan. Ne ei tullut mulla niin kuin mitenkään täyteen niistä paprikoista, niin sen takia nyt sitten jätän ne pois. Ja mulla on ollut vähän semmoista kirvaongelmaa niiden paprikoiden kanssa, niin ei jaksa pelleillä. Ja chilien. Elikkä chili, paprika. Mä vaan tähän näin, että mä muistan, että tää oli aika mieto. Sweet banana. Ja tähän olisi sit ohjeena, okei, pitäisi kastella multa ennen kuin mä laitan sen. Okei, ja tähän laitetaan sitten läpinäkyvä päällinen. Niin mä laitan nyt ihan mä mietin, että laitanko mä perliittiä. Mä tykkäisin käyttää vermikuliittia tässä ennemmin, että mun pitää sitä hakea. Mä teen saman kuin noissa. Eli ihan nyt pannaan kylvömultaa, eli ei mitään voimakasta multaa näihin. Voisin ehkä sen vesikannun nyt hakea, että saan noin kasteltua. Eli mulla on tässä nyt 3, 1 chili ja 2 paprikaa. Eli laitan taas 2 siementä jokaiseen ihan vaan siltä varalta, että siellä ei joku siemen idäkään. Noin. Sitten mä voisin hakea sen vermikuliitin. Eli tähän nyt ensimmäisenä otetaan 2 siementä, chilipaprika. Ai niin, se piti kastella ensin. Mä voin samalla kastella nämä kaikki. Oho, se ei mennyt ihan osunut. Tykkää ehkä enemmän tosta, että suihkuttelee, mutta on vähän nopeampi. Laitan tuonne lämpöalustalle ja sitten mä laitan, tulee aika kosteiksi, niin tämän kuvun tähän, niin mä laitan ne auki, ne päät siihen. Ja kastuu nämä mun pussit täällä. Eli tämä on nyt paprikoille ja chileille valmiit alustat. Noin. Mulla on vähän ollut silloin ihan ensimmäisenä
alkuaikoina ehkä pikkasen liian märkiä nämä mun kasvatukset ja sen takia oli vähän haasteita. Ja nyt laitetaan tämä sweet banana tänne. Näin. Mähän tein viime vuonna niin, että mä lauttakylvin ja siitä voisin laittaa tähän videon, että miten se lauttakylvö vähän yksinkertaistaa ja helpottaa tietenkin yksi vaihe enemmän, mutta tätä vaihetta sitten jää ilman sitten sitä epävarmuutta, että mitkä niistä itää, että nythän mä joudun laittamaan tälleen vähän ekstraa, että sitten kun laittaa lauttaidetyksellä, niin saa sieltä poimittua ne pelkästään sitten ne siemenet mukaan, jotka on itäneet ja jatkaa niiden kanssa, mutta nyt mulla vähän on tässä aikakortilla, niin mä teen tälleen tänä vuonna. Että en tee sitä lautta-idätystä nyt tällä. Moi hyvää päivää, mikä sotku täällä. Tää oli tämmöistä aika isoa vermikuliittia tämä. Pussillinen, tykkään vähän pienempi jyväsestä käyttää tässä tarkoituksessa. Mutta tietenkin sitten, jos haluaa ilmavuutta sinne, vedenpitokykyä, niin tämmöinen iso rakennehan toimii tietty siihen. Hyvä. Elikkä siinä oli nyt sweet banana. Sen verran kosteita oli noin mun mullat, että tää kyllä imee tää vermikuliitti tästä sitä kosteutta. En laita enempää tuohon. Kaksi sweet bananaa. Toivotaan, että molemmat itää. Mä oon nyt vähän toiveikas sen suhteen. Ja sitten hei, aina jos ei itsellä onnistu kylvöt, niin aina voi käydä täydentämässä taimimyymälästä. Ja meilläkin on täällä monta kivaa paikkaa Porvoossa, mistä saa hyviä taimia. Porvoossa ja Sipoon puolella. Tänne jäi nyt yksi siemen vielä bellaania. No siitä kaksi sinne. Mä piti ehkä painaa niitä, mutta nyt en painanut. Toista. Annetaan näin. Ne on nyt painuneena sinne. Bellaania. Ne jäi yksi siemen. Oi, nyt mulla kastu. Ferenktenderin paketti. Mä kirjoitan nyt saman tien molemmat, niin aika matala tästä paprikan painu toi multa tonne aika syvälle. Ja sitten vielä Ferenktenderi. Monta siementä siellä. Tämä on ollut ihan hyvä keino niitata nämä pussin suut takas kiinni, mutta tässä vaiheessa ei malttaisi kaivaa. Täällä on nyt useampi siemen mulle. Jääköhän sinnekin vaan yksi enää. Toi kuivuu hyvin pussi ennen kuin pistän sen tonne loodaan. Noin. Ja sitten hyvät vermikuliitit päälle. Vermikuliitti päästää valoa läpi, mutta pitää sitä kosteutta siinä pinnassa tasaisena sille siemenelle, mikä on tärkeää se tasaisen itämisen mahdollistamiseksi. Ja sitten kuulkaa, meillä olisi täällä vuorossa vielä latva-artisokat ja mulla on kahta eri lajiketta. Näissä mä taidan tehdä nyt niin, että kylvä siemenet harvaan kosteaan multaan. Sijoita huoneen lämpöön ja kun on 10 sentin korkuisia, niin voi koulia. Mä voisin ehkä nää laittaa nyt tommoseen leveämpään astiaan. Kato nyt montas täällä nyt edes on näitä, että kui
kuin isoja astioita tässä niinku tarvitsee. Eikä. Mulla ei ole täällä. Tää on tyhjä. Mulla on, tiedättekö mikä mulla on täällä? Voisin tätä halunnut tätä violetteä. Mut siis mulla on täällä tommonen niitti. Niitti vaan täällä, mitä mä niinku kuvittelin siemeneksi. Eli mulla ei ole Violette Provencea harmi, jos en löydä sitä nyt niin kuin nopea jostakin. Sitten mä katson siemenpussista, että onko jompikumpi menossa. Molemmat on menossa menneet syyskuussa jo huonoksi. Eli nyt mä teen näiden kanssa semmoisen kylvön. Laitan nämä lauttakylvössä mun mielestä ihan iti hienosti. Että jos haluaa silleen tehdä, niin onnistuu kyllä. Kylvö mullassa, idätä huoneen lämmössä, siirrä viileämpään, taimettumisen jälkeen. Ja tässä on niin kuin sentin syvyyteen laitetaan tämä. Elikkä otetaanpa semmoinen sopiva astia nyt täältä minun keruista. Laitan ihan tämmöiseen nytten. Ja kylvö multa oli se. Tässä se tavoite. Mä taidan tehdä nyt saman. Mä laitan kastelen tän ensin. Sitten mulla vielä on tuossa noin munakoisot ja mä vielä vähän niin kuin mietin, että oikeastikko me tehdään, laitetaan munakoisoa. Näitä on aika paljon mulla, että näitä saisi niinku ihan hirveän tiheesti viittis laittaa. Jos ne vaikka innokkaana pitää. Nämähän on ihan mielenkiintoisia kasvatettavia nämä artisokat kasvimaalla. Kyllä niihin vähän jotain kirvaa tuli, mutta että mulla on vähän ohut toi kasvimaan kasvualusta vielä, kun se on tehty tuommoiselle aika vähämultaiseen nurmikon päälle. Ja siellä alla on hiekkaa. Se on nyt sitten vähän se haaste tietty siinä. Nyt mä teen niin, kun mulla tulee niin märkää tästä, että mä en kastele enää tästä päältä. Ettei ne ole liian märässä. Vähän näiden kanssa huolestuttaa, että noinko meni liian märiksi noin. Hyvä. Ja siihen pannaanpa sitten lappu. Että pitäisikö mun laittaa? Tämä on mulla loppulaput. Mä teen niin, että mä oon nyt laiska. Mä leikkaan tän tästä. Vaan noin samaan pussiin. Sitten mun tekis mieli laittaa toinen. Mut mä en nyt laita. Mä en nyt rupee menee överiksi näiden kanssa. Mä siirrän nyt nämä siemenet tänne. Näitä nyt on. Hyvä. Ja sitten mulla oli tää munakoisukysymys. Black Beauty oli nyt niinku täällä ehdolla. Nää pitäis latvoa. Mä en oo tainnut muistaa latvoa koskaan näitä. Mä oon tää sama homma. Ja näissä oli istutussyvyys 0,5 senttiä. Eli laitetaan tämä munakoiso ja sitten ihmetellään vähän, että mitä seuraavissa videoissa sitten on luvassa. Sinne meni nyt vaan 3 siementä. Nämä on todella maltillisia nämä mun idätykset tänä vuonna, eikö? Ja se oli munakoiso Black Beauty. Vaan nyt tämmöisen
epämääräisen lapun siihen, jonka mä voin sitten vaihtaa, kun mä siirrän sen. Tämä on tullut jo kosteeksi, eli tuohon päälle ei tarvitse sitä vettä, jos olet hyvin kastellut alle. Hyvä. Mä luulen, että mä laitan nyt näihin paprikoihinkin tuota vermikuliittia, niin se pysyy toi mullan pinta vähän kivempana. Ja ei ehkä niin nuo kärpäset sinne intoudu ja homeet. Vaalea pinta on tietysti myös vähän semmoinen harhauttava noille tuota harsosääskille, kun ne etsiytyy siihen tummaan kostean pintaan, ymmärtääkseni, niin harhautetaan vähän. Ja toki täältä aika mukavasti sitten vihreä pilkottaa, kun päästään siihen vaiheeseen. Ja nämä menee tosiaan nyt sitten tuonne kylppärin lattialle. Ja ensi jaksossa päästään laittamaan viimein ja vihdoin mun talvikylvöt. Katsotaan, mitä sinne on menossa. Ja sitten nyt oli vielä nämä laittamatta. Elikkä mulle on menossa vielä multaan salkoruusu jättiverbona ulos. Ja mä voisin osaa jättää nyt kasvamaan tänne sisällekin. Nyt ne vähän kastuu nuo pussit. Mä jatkan noiden kanssa. Kiitoksia, kun olit taas tässä jaksossa mukana. Ja lähdetään ensi jaksossa sitten katsomaan, miten nämä on lähtenyt itämään ja totta kai seuraavia kylvöjä. Eli nyt mulla olisi ajankohtaisena seuraavana talvikylvöt ja siellä on varmasti luvassa aika paljon kukkasia, koska niitä mä haluan mun puutarhaan ensi kesänä oikein runsaasti, kesäkukkia. Ja sille, että saisin tehtyä myös raskisin tehdä noita kimppuja. Kun mä oon vähän aina semmonen, että mä en taho oikein raskin leikata, vaikka kyllähän niitä sitten runsaammin vaan tulee kuin leikkelis. Ja sitten mulla oli ajatuksena, että olisi ihana saada teille tehtyä nyt tuosta meidän lammesta semmonen jakso. Eli sitä luvassa vielä tässä kevään aikana. Semmonen lampijakso, jossa käydään vähän läpi tuota meidän pihan lampea, joka tänne tullessa oli semmoinen niin kuin kaivettu lampi, jossa oli aika paljon semmoista ympärillä olevaa rehevää kasvustoa, patukkoa ja pajukkoa. Ja mitä me tehtiin sille ja mitä mä opin niistä, mitä me tehtiin ja ylipäänsä niitä vaiheita ja elämää siinä lammessa tähän päivään asti. Käydään sitä läpi siinä koostejaksossa tulossa kevään aikana, joten muista tilata kanava. Ja jaa mun kanava hei sun ystävälle, jonka tiedät, että nauttii puutarhapuuhailuista tai haluaa oppia lisää tai saada vähän tämmöistä, mitä mä sanoisin, rentoa ja luontoa huomioivaa puutarhurointitietoa ja ideoita ja inspiraatiota toivottavasti. Hei, kiitos kun oot mukana. Ihan tuhannesti kiva. Teitä on tullut mukavasti lisää tässä kevään aikana, niin ihana tervetuloa kaikille uusillekin mukaan ja jatketaan puutarha ilon parissa. Nähdään. Moikka!